vaikka mua jänskättää vähän valmiiksi järkkää juhlia, niin mä päätin tähän lisäksi tehdä tämän YouTube-videon, joten tervetuloa mukaan mun syntymäpäiväjuhlintaan. Ja samalla kun prosessi tässä etenee, niin mä haluan jakaa pieniä elämän opetuksia tai tämmöisiä asioita, jotka on tuonut mulle lohtua elämäni varrella. Mä oon aika isosti ollut semmonen miellyttäjä persoona ja vähän ahdistunut ja tykkää stressailla asioista, niin lähinnä liittyy siihen, että pystyy olemaan vähän chillimmin. mutta missään nimessä en kuvittele olevani valmis minkään elämäni kanssa, että koko elämähän tässä on suurta isoa oppia ja arvostaisin isosti, jos laitatte myös kommentteja tonne alas, niin jotain tommosia elämänvinkkejä tai tommosia lausahduksia, jotka on teille jäänyt päähän. Ja nyt kun tässä leivotaan, niin ensimmäiset vinkkini liittyy siihen, että ei ole täydellistä tapaa syödä. Ei ole täydellisiä asioita, joita syödä, vaan tärkeintä on, että syö edes jotain. Ihan sama mitä, kunhan syö jotain. Se on tärkeintä. Ja toisekseen mä oon oppinut kuuntelemaan mun mielihaluja. Mä oon jotenkin aika pitkään silleen ignorannut niitä tai jotenkin ei ole niinku luottanut siihen omaan kehoon. Niin pitää luottaa itteensä ja omaan kehoonsa. Luota itseesi. Ja kuuntele omia mielihaluja. Koska aika usein kun sitä kuuntelee, keho tietää mitä se tarvii ja se viestii sen. Hello? Nämä on tosi simppeleitä asioita. Ja toisekseen vähän samaan teemaan on se, että perfektionismi lamauttaa. Se lamauttaa. Joten on järkevämpää edes yrittää tai tehdä edes jotain. Sillä ei pääse edes niinku eteenpäin. Versus että yrittää heti aluksi tehdä jotain täydellisesti, koska se ei ole mahdollista. Ja ylipäätäänkin elämässä on ok perääntyä ja yrittää uudelleen. Se on osa elämää, se ei ole maailmanloppu. Nämä on niin silleen simppeleitä asioita, mutta oikeasti silleen joku 10 vuotta sitten niin en mä tehnyt mitään näistä. Ja ne on tavallaan samalla vähän sellaisia viestejä mun niin kuin nuoremmalle versiolle. Ja sitten viimeisimpänä tästä osuudesta. Oman elämän kuuluu näyttää omanlaiselta. Hello? Se on sun oma elämä. Sen kuuluu näyttää siltä, miltä sä haluut. Joten kuuntele ittees ja niitä sun mielihaluja. Lisää vinkkejä nuorelle itselleni, mitä mun olisi todellakin pitänyt kuunnella, on se, että anna itsesi tuntee. Mä jotenkin, kaikki tunteet jotenkin, en tiedä tuntuuko ne liian isoilta vai mikä juttu se oli, mutta mulla oli jotenkin tosi vaikea silleen antaa itteni tuntea. Mä jotenkin pelotti tunteet tosi paljon. Mutta jos oikeasti antaa itsensä tuntee, niin silloin ne menee myös ohi helpommin. Mikään tunne ei ole ikuinen. Kaikki ne on ohimeneviä. Ja toki jos on joku isompi tunne, vaikka joku läheisen menettäminen, se on niin kuin valtava tunne ja semmoinen suru, niin totta kai se tulee takaisin useammin, mitä isompi juttu se on. Mutta mikään ei niin kuin jää jotenkin silleen ikuisesti. Tai jotenkin silleen tunteiden sekaan mahtuu myös muita tunteita. Et siinä mielessä mikään ei ole niin kuin ikuinen tunne. Ja se on aina uusia kavereita loppujen lopuksi. Vaikka sanoinkin, että on tärkeää tuntea omia tunteita, anna itsesi tuntee, niin omaa ahdistusta ei tarvi kuunnella. Mä oon ottanut jotenkin liian tosissaan mun ahdistuksen. Siis ihan liian tosissaan. Ja nykyään mä oon vaan silleen, mä annan sen tulla, sen ajatuksen, niin kuin monia muitakin tunteita ja ajatuksia. Ja sit mä päätän, miten mä reagoin siihen. Sulla on valta siihen. Se on tosi vaikeaa. Mut silleen, että jos mulla tulee joku fiilis, että mua ahistaa tää juttu. Sit mä vaan silleen, so what? Ja sit mä menen tekemään sen silti. Ja se saattaa silti ahistaa, mut ei se ole niin vakavaa. Ja tunteisiin liittyen myös, jos joku tuntuu oikeasti syvästi väärältä, sillä että sä niin sun luissa ja ytimissä tunnet sen, että mä en halua tehdä tätä, mä en halua mennä tonne, tää ei ole niin yhtään mun paikka, niin on ok sanoa ei.
kuuluu sanoa ei. Mä oon aika monesti joutunut paikkoihin, joihin mä en ois halunnut, koska mä en oo vaan kehannut sanoa ei. Sun kuuluu sanoa ei. Etenkin kaikki naiset, teidän pitää sanoa ei. Viimeisin ja oikeasti ehkä isoin juttu tällä koko listalla, joka on auttanut mun silleen jokapäiväistä elämää, on se, että... Onko mun matcha ihan kunnossa? Tää on siis harmaata. Tää ei varmaan kauhean hyvä matcha. Anyways. Monta asiaa niin kuin arjessa, mikä saattaa niin kuin tuottaa kitkaa. Kuten just vaikka, että pitää käydä suihkussa, pitää tehdä ruokaa, pitää tehdä sitä tätä, käydä kaupassa. Lista on loputon ja se ei lopu koskaan, mutta se mua auttaa tosi paljon, kun mä niinku asennoudun välillä, mä pysähdyn ja mä mietin silleen, että miksi mun pitää tehdä tää. Että mä teen tän niinku oikeasti omaksi hyväkseni. Mä teen tän, koska mä haluan auttaa itteni, mä haluan helpottaa mun elämää. Niin se, että mä käyn suihkussa, mulla tulee parempi olo. Se, että mä teen ruokaa, niin mä saan ruokaa. Hello, heti paljon parempi fiilis. Mutta silleen, niin kuin, että asioita voi aina sanottaa vähän eri tavalla ja se jeesi yleensä tosi paljon. Synttäriaattona mä tein vielä vähän perusteellisemman ihonhoitorutiinin, jotta seuraavana päivänä oli kiva herätä omaan syntymäpäivään. Huomenta ja hyvää meikäläisen syntymäpäivää. Mä tykkään tosi paljon synttäriaamuista, koska aika usein on tullut jo muutama onnitteluviesti. Ja se on aina tosi kivaa. Se on aina hauska myös niin kuin jotenkin miettiä silleen, että miten ihmiset päättää myös onnitella. Esimerkiksi mun äiti esitteli sen kukkia. Ja siinä samalla toivottiin hyvää syntymäpäivää, joka oli tosi söpöä. Ja esimerkiksi mun terkkuja Millalle, niin hän yleensä pakottaa 4-vuotiaan poikansa Aaronin, terveisiä Aaronille, niin laulamaan syntymäpäivän onnittelut ja tälleen, niin se lämmitti mieltä. Synttäriaamut on senkin takia tosi kivoja, että mä aina pyrin syömään mun niin lempiasioita silloin. Ja mä muutenkin uskon syvästi siihen, että hyvä päivä alkaa hyvällä aamupalalla. Mä ehkä eniten kaikista aterioista panostan mun aamupalaan, koska silleen se päivä lähtee. Ja tässä samalla, kun vielä heräilen ihanan pilvisen päivään, ei ole mikään ideaali piknikkeli, mutta mä oon tässä vuosien varrella oppinut ymmärtää tai arvostaa myös pilvistä säätä, koska se on migreeniystävällinen sää. Ei tule migreeniä, jos on mukavan pilvistä. Yksi oppi, mitä mä oon oppinut, on se, että läheisiltä kuuluu pyytää apua. Mä pitkään ajattelin, että se on jotenkin cool, että on jotenkin silleen itsenäinen ja koittaa itse pärjää. Ja voi olla, että se on vaan niinku osa itsenäistymisistä ja muuta, mutta tässä vanheten mä oon niinku oppinut sen, että se tuntuu tosi hyvältä niinku turvautua muihin. Ja toki jos joku haluaa turvautua muuhun, niin totta kai mä otan sen niinku, se on iso silleen kunnioitus, että muuhun luotetaan ja totta kai itse myös haluaa auttaa muita, niin miksei myös sitä apua annettaisi takaisinpäin. Mulla on tapana yliajatella aika paljon. Niin mä jotenkin oletan aina, että kaikki on siis hirveän hankalaa, ennen kuin mä alan tekemään niitä. Mutta yleensä asiat on helpompia kuin miltä ne vaikuttaa. Ja se kuulostaa ehkä vähän naivilta, mutta se jotenkin auttaa mua jotenkin ajattelemaan silleen, että kaikki mitä ihmiset on tehnyt on ihmisen tekemää. Niin jos joku muu ihminen on pystynyt johonkin ennen mua, niin se on myös silleen suht todennäköistä, että mäkin pystyn siihen. Ei välttämättä heti, mutta joskus. Toinen oppi, mikä myös jotenkin näkyy tässä mun... mun paakeli flippas. Mutta toinen oppi myös, mitä mä oon oppinut, on se, että kaikella ei tarvi olla suurta merkitystä. Se riittää, että jos se oikeasti tuo sulle iloa, niin se riittää syyksi tehdä se asia. Et millään ei tarvitse olla semmoista niinku suurta, isoa merkitystä. Koska tällä yliajattelijana, niin se jotenkin tuntuu siltä, että kaikilla pitäisi olla joku syvä merkitys. Ja se on tosi kiva, jos jollain on joku syvä merkitys, mutta se on niinku tarpeeksi syvä merkitys, että tekee jotain sen takia, että se on niinku semmoinen syvä
Mihin te olette menossa? Tää on hirveä Okei. Okay. Scrap that. Yksi vinkki on se, että naura virheillesi. Virheitä ei tarvitse ottaa niin vakavissaan. Jos niille nauraa, niin sit se on vaan silleen hauska hetki. Ja sit yrittää uudelleen. Ja yleisesti vielä samaa rataa jatkaen, niin kun tekee tai menee kohti juttuja, mistä tykkää, niin menee myös niinku oikeaan suuntaan. Tavallaan ei ole mitään oikeaa tai väärää suuntaa tai reittiä elämässä, koska sitä mä oon panikoinut tosi paljon niin kuin nuorena, että mä oon silleen, että minne mun pitää mennä, mitä mun pitää tehdä. Mutta nykyään mä vaan yritän luottaa siihen, että kun mä menen kohti asioita, jotka mä tiedän, että ne on mulle hyviä ja tuo mulle hyviä fiiliksiä ja mä silleen luontaisesti on hyvä niissä, niin se on se oikea suunta. Ja niin kuin mä aikaisemmin sanoin, niin aina suuntaa voi muuttaa, niin se ei niin vakava. Samalla tässä kun kihartelen hiuksia, niin jatketaan elämän oppien jakamista. Ja yksi niistä on ollut se, että oma ego, ei tarvitse kuunnella myöskään omaa egoa. Eli jos ei tiedä jotain, niin se on ok myöntää. Sillä oppii tosi paljon. Tai se, että jos vaan niinku teeskentelee tietävänsä kaiken ja menevänsä keskustelun mukana, niin sillä oppii aika vähän. Et se jos myöntää, että hei, mä en nyt oikein tajunnut tätä juttua, mitä tää meinaa, mihin tää liittyy, niin sillä oppii niinku tosi paljon enemmän maailmasta ja muista ihmisistä. Ja yksi oikeasti, joka kertoo tosi paljon mun miellyttäjän roolista, on se, että mä siis oikeasti, mulla siis kesti aika kauan ennen kuin mä tajusin, että mähän voin siis itse päättää myös, mistä puhutaan keskusteluissa. Kun mä olin siis tosi pitkään, tai musta tuntui siltä, että mä olin aina keskusteluissa vaan silleen, että mä olin silleen, että okei, no katsotaan mistä nämä muut haluaa niinku jutella. Ja sit välillä mun saattoi olla silleen jonkun hengailun jälkeen, että mä oon vaan silleen, että niin, että mulla oli niinku mielessäkin joku juttu, mistä mä olisin halunnut puhua, mutta mä en vaan ottanut sitä esille, koska mä jotenkin ajattelin, että ei ne varmaan halua puhua tästä. Jos ne on sun ystäviä, niin ne kyllä haluaa lähtökohtaisesti puhua ja mistä vaan. Hupsua. Sitten se, mikä jotenkin on helpottanut paljon semmosia, etenkin jos tulee niinku tilaan, jossa kaikki ei ole lähtökohtaisesti ystäviä, niin sillä on tosi paljon merkitystä, että millä energialla niinku itse tulee sinne tilaan. Et jos mä tuun johonkin tilaan silleen ujostellen, hiljaisena, niin todennäköisesti mä saan myös sitä samaa energiaa takas. Mutta jos mä tuun silleen niinku avoimesti ja jos mä oon niinku helposti lähestyttävän olonen, niin todennäköisesti joku myös uskaltaa lähestyä. Et sillä on niinku myös paljon väliä, että mitä energiaa sanot itse ulos. Ja yksi tosi tärkeä, joka myös niinku motivoi oman hyvinvoinnin ja jaksamisen työstämiseen, on se, että mitä enemmän resursseja itsellä on, niin sitä enemmän pystyy myös auttamaan muita. Jos on itse ihan loppu ja ei ole tavallaan niinku, jos sitä rakkautta ei niinku riitä edes itselle, niin miten sitä voi niin hirveästi riittää muillekaan. Joten se on tosi tärkeää, että pitää itsestään hyvää huolta, niin sit pystyy myös pitämään muista vielä ekstra hyvin huolta. Päivän ekat itkut itketty. Rakas ystäväni Senni laittoi semmoisen videokoosteen. Mä oon siis tuntenut hänet niinku eskarista asti. Niin hän laittoi ihanan semmoisen videokoosteen kaikkia hauskoja klippejä, missä me ollaan oltu. Niin joo, vähän itkin ja sitten siihen loppuun oli liitetty tai hän oli pyytänyt muitakin ystäviä toivottelemaan mulle hyvää syntymäpäivää, niin tuli tosi spesiaali olo. Musta tuntuu, että mulla ei ikinä ollut näin niin kuin jotenkin spesiaali syntymäpäivä. Mutta mulla on muutenkin asia. Uuni pauhaa kuumana ja pieni helsinkiläinen yksiöni on varsin kuumana käy täällä. Mä haluan maistaa teidän kanssa noita keksejä. Mä tein eilen tosiaan sen taikinan valmiiksi, mutta mä haluan vielä maistaa, että onko nämä niinku syömäkelpoisia. Varsinkin kun se mun matcha oli ihan harmaata, niin voi olla, että tää on ihan siis hirvittävän makusta. Mutta
tässä tän näköisiä, niin näistä tuli, että on kyllä ihan hitoksen nättejä. Let's see. Oh my god. Wow! Ihan sika hyvää. Maistuu siis matchalta ja sit tuossa valkosuklaa paloi. Plus sit, koska tässä on käytetty fariinisokeria, niin tää on jotenkin ihan tommonen karamellisoitunut matcha. Wow! Mutta mä siis käytin Valion reseptiä, jos kiinnostaa. Valion sivuilta löytyy. Sitten vielä viimeiset vinkit ennen kuin mä menen setappaan mun ihanaa piknikkiä. Teini-iässä niin kaikki pelotti siihen, että mikä on noloa, mitä voit tehdä, kaikki on niin noloa. Mutta oikeassa seurassa mikään ei ole noloa. Just etenkin edellä mainittu Senni, niin sen seurassa mä voin sanoa mitä vaan, mä voin olla mitä vaan, mä voin tehdä mitä vaan, ja siis kaikki on vaan hauskaa. Joten se on oikeasta ihmisestä kiinni, että millainen tunne sulla tulee itsestäsi. Toisekseen luota omaan makuus. Ja nämä on siis fyysinen esimerkki siitä, että mä olin vaan silleen, että okei, no mitä mä voin leipoa, että kaikki tykkää siitä. Luota sun omaan makuun. Ja tästä tuli ihan hito hyviä silleen, okei, kaikki ei tykkää, mutta mä tykkään. Ja tää on mun syntymäpäivä, niin mun kielestä. Mä oon tosi sässi, mutta joo. Sitten toka vinkki, niin kaikki ei tarvitse selitellä. Asioita voi vaan tehdä. Niitä ei tarvitse perustella. Sä saat tehdä mitä sä haluat. Sä et ole tavallaan velkaa selityksiä kellekään. Välillä ne on tosi hyvästä, mutta aina ei tarvitse selitellä. Ja viimeisenä, ja ehkä tää on myös tärkeä teidän kuulla, että näiden kaikkien mun elämäni vinkkien ja viisauksien jälkeen, niin kaikki puhuu omien kokemusten kautta. Joten kaikki vinkit, mitä ihmiset antaa, kaikki mielipiteet, kaikki kysymykset, kaikki mitä ihminen tuo ulos, niin ne on omien kokemusten kautta. Niin siinä mielessä sä tiedät aina itse parhaiten kuitenkin, mikä on sulle parhaaksi. Toki kannattaa myös kysyä ihmisiltä, ja etenkin jos jollain ihmisellä on kokemusta jostain tietystä asiasta, niin totta kai kannattaa kysyä ihmisiltä ja jutella ja tälleen. Mutta aina sä tiedät kuitenkin itse parhaiten, mikä on sulle parasta. Sä tiedät, miltä susta tuntuu, kun sä teet tiettyjä asioita tai meet tiettyihin paikkoihin ja näin. Jee, mä syön vielä lisää keksiä ja lähden ulos täältä sisältä hikoilemasta. Eikä ei ensimmäinen. Synttäripiknik oli ihana ja lämminhenkinen, vaikka ei niin lämmin ollutkaan. Ja ilta jatkui vielä Suomen miesten jääkiekon MM-finaaliin. On. Ei mun kamerassa niin kaukana. Se on niin lähellä, niin menee hermoon, kun sanotaan. Ei niin jaksa enää. Tuossa Robert sanoi, että ollaan tuoreessa sitä vastaan. Mäkin otan. Apua, ottakaa nyt vähän! Muistakaa juhlia teille tyypillisellä tavalla. Ihmiset on ihania. Seistä kiinni, mä vielä lähemmäs.